Terve Henna. No moikka. Mä mietin, että voisit sä avata mulle vähän tuota partiomenetelmää. No partiomenetelmähän on itse asiassa se keino, millä me harrastetaan partiota. Joo. Eli se sisältää kaikki ne erilaiset tavat, joilla me johdetaan meidän nuoria kasvamaan kohti aktiivista kansalaisuutta. Okei, eli partiomenetelmä on se tapa, miten partiota tehdään. Okei, jes. Siihen kuuluu yhteensä 8 osa-aluetta. Okei. Muistatko yhtään, että minkälaisia ne voisi olla? Joo, ne on PJ-kurssilla käyty silloin, kun mä oon ollut, no, PJ-kurssi-ikäinen. Aikuisen tuki. Joo, kyllä. Hyvä teko. Joo, kyllä, päivä hyvä teko. Vartiojärjestelmä. Kyllä, vartio on hyvin tärkeä. Symboliikka. Joo. Missä me ollaan? Luonto. Kyllä. Onko luonto? Toiminta luonnossa. No on toiminta luonnossa. Se on kyllä aika fundamentaalinen osa sitä. Tekemällä oppiminen. Kyllä. Ja sit kun tehdään kovasti, niin me kartoitetaan tietotaitoa. Eli nousujohteisuus. Kyllä. Joo. Yksi vielä. Se tärkein. Se mikä sitoo meitä kaikkia yhteen. Meidän arvot. Kyllä. No niin. Ja näistä kaikista muodostuu partiomenetelmä. Kyllä. Okay. Eli se tapa, millä me tehdään ja toteutetaan partiota. Ja se on sen verran tärkeä juttu, että me ei voida ajatella partiota pelkästään yksittäisinä asioina. Jop. Pelkästään toiminta vaikka täällä luonnossa, niin se ei tee tästä partiota. Aivan. Vaan me tarvitaan jokaista näitä osa-aluetta yhtä lailla mukana. Aivan. Haluaisin tosi paljon kuulla lisää näistä partion menetelmistä. No. Olisiko sulla kavereita, jotka vois kertoa näistä? Musta tuntuu, että on.